Joo, tässä taas. Mä vähän vilkasin uutisissa se, että Afrikan sarvessa on vähän levottomuudet pahentunut. Tietysti mikä yllätys tämä nyt valitettavasti on. Mutta tässä on vähän ikävällä tavalla siitä, että Etiopia on se, jossa sotku on vähän laajentunut. Muistaakseni katoin aiemmin, että olin tehnyt juttua, miten siinä rauhannobelisti oli päättänyt saada kapinalliset kuriin. Ja miten WTO:n päällikkö, joka oli samasta maasta, niin oli vähän kai aseita ja varoja lahjoitellut kapinalliselle, että tästä tämä olisi aika hauska sotku, ellei siinä olisi niin paljon ihmishengistä kysymys. Mutta nyt on pidetä, että Etiopia on ajautumassa vähän enemmän sisällissotaa. Nyt tuli enemmän uutisissa se, että kapinalliset on niin kuin edennyt ja lähestymässä pääkaupunkia. Tämä oli mulle vähän poikkeus. Mä katsoin, että ihan ehkä se pääministerin joukot on voittamassa sinänsä tätä ja homma niin kuin rauhoittu sinänsä. Mitä vielä? Yli 100 miljoonan asukkaan niin kuin maa, jossa on paljon etnisiä, uskonnollisia ja poliittisia niin kuin, no, kiistanalaisuuksia, niin sotku nähtävästi paheni, koska sieltä löytyy ihmisiä, jotka on valmis tappelemaan aika rajustikin sinänsä. Ja kapinalliset on onnistunut valtaamaan pari tärkeää tietä niin kuin, ja sanoa, että ne etenee pääkaupunkia kohti. Ja pääministeri, eikö tämä ollut se Abdis Ahmed, niin kuin, joka oli saanut se Nobelin rauhanpalkinto, julisti maanlaajuisen hätätilan ja sanoi, että kansalaiset vois aseistautua ja valmistautua sotaan. Ja Etiopian puolesta kuoleminen on meidän kaikkien velvollisuus. Tähän kuulostaa aika hienolta sinänsä, vai mitä? Tai aika karmeilla tavalla hienolta kai voisi sanoa. Eli tässä ollaan niin kuin vähän isompaa niin kuin sisällissotaan kai. Tässähän oli kapinalliset on tehnyt pari, tai täällä useita kapinallisliikkeistä, siis Tigrayn ja Oromonien vapautusarmeja ja lyötäyty yhteen hallinnon kukistamiseksi sinänsä. Tässähän on se saavutettu etujuttu, että tämä oli iso väestöryhmä, jolla oli paljon aikaisemmassa hallituksissa valta tai diktatuurien aikana, niin nyt kun ne on menettämässä valtansa, ne huomaa, että hei, nyt pitää tapella, että saadaan valta takaisin. Ja jos on tarpeeksi vakaumusta ja no, tappaa tarpeeksi ihmisiä, niin voi päästä valtaan sinänsä. Ja tässä nyt sanotaan, että pari tuhatta on kuollut ja pari miljoonaa menettänyt kotinsa sinänsä. Ja tässä on nyt aika ikävä tilanne, jos kapinalliset saa niin kuin jonkun huoltoreitin rannikolle katkaistua niin kuin polttoaine ja ruoka, ja ulkomaankauppa voidaan saada seis, niin sitten tulee melkoinen sotku. Ainakin tässä nyt, mitä katoin tässä, missä kapinallisten hallitsemat alueet, ei nyt näytä niin isolta, mutta ne on kai ratkaisemissa paikoissa, niin sitten tuleekin ongelmallista. Ja se sisällissota voi laajata siinä Afrikan sarvessa. Muistakaa Eritrea, Somalia, Kenia, Sudan, kaikki muu on siinä vieressä. Niin kuin. Jos tämä lähtee sotkeutumaan pahasti, niin siinä on aikamoinen sotku aika saatu siinä Afrikan sarvessa. Ja jos jossain muussa maassa alkaa tapahtua vähän levottomuuksia, niin no, mitä se sitten kontrolloidaan. Etiopia oli sellainen tulevaisuuden maa, niin kuten juttuen, sähän se niin kuin sanoi, rauhanpalkinnon se pääministeri sinänsä, joka nyt kehottaa kansalaisia tarttumaan aseisiinsa siihen. Eli tässä nyt katsotaan, että mitä tulee tapahtumaan. Ja luultavasti aika sotkuneen sinänsä. Mutta jos kansa rupeaa niin kuin aseistautumaan entisessä määrin, niin siinä vaiheessa kapinallisetkin voi joutua taipumaan, kun alkaa tulla enemmän ihmisiä heitä vastaan. Tässähän on, niin kuin sanoin, 100 miljoonan ihmisen maa, jossa on aika paljon nuorta väestöä sinänsä. Katsotaan, minkälaisia vakaumuksia rupeaa eri kapinallisryhmät ja hallinto esittämään. Sitten katsotaan, että kuka on valmis tappelemaan loppuun asti, tai ainakin siihen asti, että no, eikä jonkinlainen sopimus saataisiin aikaa. Joo, tämä on niin kuin aika hauska sotku, niin kuin joku otsikkokin tässä, että tämä rauhannobelisti pääministeri niin kuin on nyt tehnyt sopimuksen jonkun entisen vihamiehen rinnalla, että käy tätä sotkua niin kuin laittamaan kuri. Ja on epäilty, että täällä on ihmisoikeusrikoksia, sotarikoksia, joukkomurhi, raiskauksia ja muita vastaavia ihmisoikeus- ja sotarikoksia ehkä tehty. Eli nämä kaikki kymmenien etniset ryhmät, mitkä on, niin kuin sanoin, ja muuta, niin tässä on aikamoinen sotku tiedossa. Ja joidenkin mukaan satoja tuhansia uhkaa nälänhätä. Ja jos oikeasti katkotaan huoltoreitit ja muut vastaavat, no,
sitten voi ollakin, että nälänhätä uhkaa vähän enemmän ihmisiä. Ja se ei ole todellakaan hauska juttu siinä vaiheessa. Ja miten tuollainen maa rauhoitetaan sitten, jos ei oikeasti joukkoja ei välttämättä haluta lähettää tällaiseen kriisipesäkkeeseen. Afganistan opetti se aika monelle. Eli ei näytä hyvältä. Toivotaan, että se rauhoittuu. Mutta ikävältä näyttää. Ulkoministeriöhän kehotti suomalaisia jo häipymään maasta. Luultavasti olisi ihan suositeltava, ettei siinä enää oltaisi. Koska sotku voi olla niin kuin aika ikävä. Ja minähän ajattelin, että ehkä tämä rauhoittuu nopeasti. Mutta nyt se on jo vuoden ja muun kestänyt, että luultavasti voi tulla aika pitkäikäiseksi valitettavasti. Toivottavasti erehdyn. Tässä kaikki. Jatkuu.